Mut sitten, koska tämä puhumattomuus, niin mikä sitä ihmistä muuttaa oikeasti kuin ihminen itse itseään? Minä en ole kukaan ihminen sanomaan, että hei, muutu. Koska näin ei elämässä ole. Eihän ihmissuhteista on kysymys. Eihän se ole sitä, että mä voisin omalle veljelleenkään mennä sanomaan, että hei. Kyllä mä nyt joskus riitojen keskellä sanon, että oot täys idiootti, mutta että se ei tarkoita sitä, että hei, sun pitäisi muuttua just semmoiseksi kuin minä sanon. Näin oli bändissä, että se puhumattomuus jatkuu ja jatkuu. Ja me ei niin kuin, se synnytti niitä ongelmia, että mitä sitten tuli kaikkien raskaiden kiertueiden aikanakin. Se, että niistä asioista, mitä me silloin sillä Kiteellä sovittiin, juuri näistä pitkistä kiertueista ja siitä keikkatahdista, että ei tehtäisi enää 3 keikkaa peräjälkeen, koska se oli mun äänelle niin raskas rupeama. Se on sille äänelle, mä haluaisin tässä vaiheessa teille kertoa, että ehkä ei ihmisille ole niinkään, tai mulle se ei ollut itsestäänselvyys se, että se mun ääni tuli joka päivä samanlaisena timanttina sieltä kurkusta ulos. Sitä se ei ollut ja mä jouduin siinä niin kuin kiertueiden aikanakin tekemään paljon töitä sen äänen eteen, että se tuli sellaisena ulos, kun sen oli tarve. Ja sen sanon, että jos me ei näitä tiettyjä termejä oltaisi silloin sovittu, mulla ei olisi enää ääntä laulaa. Se on fakta. Jos mä olisin jaksanut sanoa kyllä joka ikiseen pyyntöön tai tarjoukseen, mulla ei olisi enää ääntä laulaa. Ja ollessani laulaja, ollessani niin semmoisen koulun käynyt laulaja, joka aina kuuli kouluaikoina, että opettaja sanoi, että pidä siitä äänestä huoli, että se on sellainen juttu, että jos sen kerran menetät, niin sitä takaisin saa. Ja tiedättekö, että nämä sanat, nämä ammatti-ihmisten sanat, niin kaiku mun korvissa monina hetkinä, jolloin joudun laulamaan kipeänä kiertueilla. Joudun rasittamaan ääntäni näille 3 keikalle peräjälkeen. Että jos mietitte vaikka 5 viikon kiertuetta, jossa on 3 keikkaa peräjälkeen, 5 viikkoa, 3 keikkaa, vapaapäivä, 3 keikkaa, vapaapäivä, 3 keikkaa, vapaapäivä, 3 keikkaa, vapaapäivä, niin se on sanomattakin selvää, että se oli myös kaikille bändin jäsenille raskasta. Ei ainoastaan mulle, mutta se oli extreme raskasta mulle, jolla oli tällainen ääni. Ja asioista puhuttiin näissä palavereissa. Niitä ei niin kuin jaettu näitä asioita ja ongelmia keskenämme tien päällä. Sitä mentiin siinä niin kuin jonossa kuin juna kuunaa ja toki tilanne oli tosi kireä monessakin suhteessa. Että taas tultiin siihen, kun Century Child-albumi oltiin saatu julkaistuun, niin asiat alkoi taas menemään niin kuin siihen, mitä ennen tai Wishmasterin jälkeen. Eli se oli vähän semmoista niin kuin turhautumisesta toiseen ja sellaista sitä pahanoloa, jota mä en kuitenkaan pystynyt jakamaan niiden ihmisten kanssa, joiden kanssa mä olin töitä tekemässä. Sorry. Kuitenkin se fakta, että bändi rupesi menestymään ja Century Child-albumiaan kiertuen, niin tää kuulostaa nyt, on puhunut tässä vaan niistä ongelmista ja että kaikki oli perseestä ja eihän tää toiminut mitenkään. Eihän se nyt sillä anteeksi kielenkäyttöni, mutta eihän se nyt näin mennyt. Meillä oli hienoja hetkiä kiertueella, siis oikeasti ihan mielettömiä konsertteja. Se, että Century Child-albumi oli jo sellainen albumi, että se oikeasti se avasi meille mahdollisuuksia soittaa isommissa keikkapaikoissa ja avasi meille mahdollisuuksia jo hieman valita, mitä bändi haluaa tehdä. Ja tosiaankin ne fanit ympäri maailmaa, kannustus tällä meillä Suomessa siis, ja että bändihän
matkusti eniten ja keikkaili ulkomailla, niin se ilman niitä loistavia ihmisiä, ilman niitä ihania faneja ja sitä kannustusta, niin tuskin meistä kukaan olisi sitä jaksanut. Se oli ainakin mulle se oli yksi isoimmista syistä, että mä jaksoin kaiken tämän tietynlaisen sen paineen keskellä, missä elettiin. Sen puhumattomuuden ja sen ongelman, että oikeasti 5 ihmisen keskellä niin informaatio ei vaan kulkenut. Ei kulkenut. Mitä ei kulkenut? Siis todella se oli valitettavaa, että ei vaan. Mä en henkilökohtaisesti monestikaan tiennyt asioista, että meillä on tulossa televisioesiintyminen. No voi piru, mulla ei ole meikkiäkään naamalla. Okei, 5 minuutin päästä on lähettävä. Sellaisia niin kuin ihan konkreettisia asioita, että mä olisin toivonut, että mulle olisi tultu oikeasti kertomaan tästä ajoissa. Tai sitten toinen juttu, hyvin iso asia on se, että kun mä olin toivonut sillä Kiteellä Tuomaksen kanssa siinä meetingissä, että hei, että mä oikeasti haluan tietää, mitä tullaan päättämään tai mitä asioista keskustellaan ennen kuin tehdään päätöksiä kiertueista, ennen kuin buukataan keikkoja, ruvetaan myymään faneille lippuja. Mä haluan tietää, mitä tuleman pitää. Ja tosiaankin siitä, että esimerkiksi jos ollaan suunnittelemassa levysopimusta, haluan tietää, mitä siinä sopimuksessa puhutaan, ennen kuin mulle tuodaan se paperi nenä eteen allekirjoitettavaksi. Mä oon aina ollut sellainen ihminen, että mulle on ollut äärimmäisen tärkeää tietää, mihin mä oikeasti sormeni pistän ja pääni pistän. Ja kun kyse tässä Nightwishin urassa, niin kyse ei ole mulle ikinä ollut uhrautumisesta. Mä oon laulanut tässä bändissä 9 vuotta. Hyvinä ja pahoina aikoina. Mutta se, että kyse ei koskaan ole ollut uhrautumisesta. Mä en voi ajatellakaan asiaa näin. Mä oon kiitollinen siitä, mitä mä oon tältä bändiltä saanut ja musiikilta ja miten esimerkiksi se, että minulle niin tuntematon musiikkityyli kuin heavy musiikki, heavy metalli, niin mut hyväksyttiin siinä genressä ympäri maailmaa. Miten hyvältä se tuntui se hyväksyntä ja miten hienolta multa itsestäni alkoi tuntumaan pikkuhiljaa vuosi vuodelta se, että mä aloin ymmärtämään, mistä tässä heavy metallissa on kyse. Täälläkin teidän joukossa on ihmisiä, jotka on tehnyt musta haastatteluja silloin ihan uran alkuvaiheessa ja varmasti naureskelette sille country-tytölle, joka tuli puhumaan, että en kun mienokin. Että oli paljon asioita sellaisia, mistä ei tiennyt ja mihin sitä oli hyppäämässä. Ja sitten kun ne asiat selkisi siinä vuosien varrella, niin totta kai sitä kasvo sen bändin sisällä. Me kaikki kasvettiin. Että mulle niin kuin sellainen äärimmäisen iso muuttuminen tämän bändin aikana, niin mä en oikeasti allekirjoita sitä, että minä olisin henkilökohtaisesti muuttunut niin paljon, koska kaikki meistä muuttuu. Me kasvettiin teineistä aikuisiksi, jos niin voi sanoa. Ja elämähän muuttaa ihmisiä, suosio muutti meitä. Mutta ehkä se kuitenkin nämä ongelmat, mistä me kaikki haluttiin päästä eroon, niin se oli se kaikista suurin ongelma siinä, että me ei pystytty keskustelemaan asioista.